saat tutustua muinaisten kulttuurien ihmeisiin. Egyptin pyramideista Kreikan temppeleihin. Rooman valtakunnan loistosta inkojen hämmästyttäviin aatteisiin. Miksi vuosisatoja kukoistaneet kulttuurit katosivat salaperäisesti, jättäen jälkeensä vain upeat kaupunkinsa, temppelinsä ja monumenttinsa? IMP on ylpeä voidessaan esitellä ainutlaatuisen Muinaiset kulttuurit DVD-kirjasarjansa. Se vie sinut ja perheesi kauas menneisyyteen tutustumaan yhteiskuntiin, jotka ovat muokanneet maailmaamme. Voit nähdä, kuinka ihmiset ylittivät valtameriä, rakensivat valtavia kaupunkeja, tutkivat tähtiä ja loivat monimutkaisia yhteiskuntia ilman nykyaikaista teknologiaa. Millaista oli elämä Rooman valtakunnassa? Miksi kreikkalaiset alkoivat pitää olympialaisia? Miten faaraota palvottiin Egyptissä? Sinä ja perheesi voitte yhdessä löytää vastaukset näihin ja moniin muihin muinaisissa kulttuureissa askarruttaviin kysymyksiin. Mistä syystä pyramidit rakennettiin tietyn muotoisiksi? Ja mitä tekemistä tähdillä oli pyramidien sijoittelun kanssa? Astu sisään Gisan suuren pyramidin sokkeloihin ja kammioon, jonne farao Khufu haudattiin graniittisarkofagissaan. Tutustu Herkulaneumiin, vuosituhantisen tuhkapeiton alta paljastettuun Pompejin sisarkaupunkiin. Kohtaa kasvoista kasvoihin muinaisen Kreikan jumalat ja näe, miten heidän valtansa vaikutti yhteen maailman suurimmista kulttuureista. Matkaa aikojen taakse katsomaan Kiinan kuuluisaa terrakotta-armeijaa. 8000 luonnollisen kokoista savisotilasta ja hevosta, jotka haudattiin Kiinan ensimmäisen keisarin kanssa vuonna 210 ennen ajanlaskumme alkua. Muinaiset kulttuurit on enemmän kuin historiaa. Se on löytöretki menneisyyteen. Se tuo silmiesi eteen muinaisen maailman sekä ihmiset, jotka sen loivat. Kleopatra, Aleksanteri Suuri, Julius Caesar ja muut historian merkkihenkilöt heräävät henkiin ennen näkemättömällä tavalla. Kreikan Parthenon, Rooman Kolosseum ja muut ihmeet näyttäytyvät koko loistossaan. Tämä upea DVD-kirjasarja paljastaa muinaisten kulttuurien ihmeet ja tuo menneisyyden taianomaiset mysteerit päivänvaloon. Kokoelmanne kertyessä sinä ja perheesi voitte yhdessä seurata, kuinka paljon olette jo saaneet selville. Muinaisten kulttuurien ihmeellinen maailma odottaa löytäjäänsä. Tilaa tutustumispakettisi nyt. Postita vastauskorttisi tai soita ruudussa näkyvään numeroon, niin saat mahtavan Muinaiset kulttuurit -tutustumispaketin. Voit tehdä tilauksen myös internetissä osoitteessa www.imponline.fi/kulttuurit. Vastaa jo tänään, niin saat huikean yllätyslahjan. Lähde löytöretkelle maailman muinaisiin kulttuureihin. Postita vastauskorttisi jo tänään.